Glimpse at Glomps on espoolainen kiertävä teatteri, jonka perustivat koreografit Simo Heiskanen ja Tuomo Railo vuonna 1999. Teatteri harjoittaa kiertuetoimintaa kotimaassa ja tekee myös kansainvälisiä vierailuja. Glimpse at Glomps tunnetaan taiteellisesti korkeatasoisista ja mukaansa tempaavista koko perheen esityksistään. Teatterin esityksissä komiikka koskettaa, huumori yllättää ja tanssi kohottaa kaikenikäisiä katsojia. Glimpse at Glompsilla ei ole omaa teatteritilaa. Vierailemme teatteri- ja kulttuuritaloissa ja järjestämme kiertueesityksiä kouluissa, päiväkodeissa ja palvelutaloissa. Ensi illat pidämme useimmiten Espoon kulttuurikeskuksen Louhisalissa. Glimpse at Glompsilla on myös kauppakeskusteatteri toimintamalli. Vuokraamme määräajaksi tyhjillään olevan liiketilan kauppakeskuksesta. Rakennamme tilaan pop-up-teatterin ja pyöritämme siellä esityksiä. Kauppakeskusteatterissa on arkipäivisin pääasiassa aamuesityksiä päiväkoti- ja koululaisryhmille ja viikonloppuisin avoimia näytöksiä koko perheelle. Ja pääsyliput ovat edulliset. Teatterin nimi viittaa Espoossa sijaitseviin Glimpse ja Glomps jokiin, jotka kätkevät sisäänsä muun muassa harvinaisen Purohyrrä-nimisen kuoriaisen. Mä oon Kasperi Kolehmainen, mä oon töissä tanssijana täällä tanssiteatteri Glimpse & Glompsilla ja suoritan siviilipalvelusta täällä tällä hetkellä. Mä oon opiskellut tuolla Suomen kansallisoopperan ja baletin balettioppilaitoksella, josta nytten valmistuin viime keväänä. Kaiken kaikkiaan mä oon tanssinut semmoisen 9-10 vuotta. Esitysharjoitusten aikaan mun työpäivä alkaa yleensä 9.30, jota ennen mä yritän lämmitellä ja vähän availla kehoa. Ja sitten 9.30 me aloitellaan yhteisellä lämmittelyllä, eli availlaan kehoa ja valmistellaan päivän harjoituksiin, että on oikein vetreä tunnelma. Ja sen jälkeen me aloitetaan joko sitten opiskelemaan uutta koreografiaa tai sitten harjoittelemaan jo olemassa olevaa. Tehdään erilaisia kohtia tulevasta esityksestä ja sitten meillä on lounastauko ja sen jälkeen vielä parisen tuntia jatketaan. Sama heittäytyminen mukaan, mutta otetaan vähän rauhallisemmin. Otetaan rauhallisemmin. Tanssimisen ja esiintymisen lisäksi mun työnkuvaa täällä tanssiteatteri Glimpse & Glompsilla kuuluu tosi paljon esitysten roudaamista, eli vien tavaroita paikasta A paikkaan B. Sitten kasailen myös esityksiä lavasteita, ajan myös esitysten tekniikkaa ja päivittelen tota meidän sosiaalista mediaa ja sitten kans markkinointia on päässyt tekemään jonkin verran. Esitysten ajaminen tarkoittaa sitä, että esityksen aikana mä istun tietokoneen ääressä, seuraan esitystä ja oikealla iskulla painan enter-nappia tietokoneesta, joka sitten muuttaa aina teatteriesityksen valotilanteen, äänitilanteen, visuaaliset elementit, että saadaan oikeanlainen kokonaisuus oikeaan aikaan esitykseen. Minä olen Tuomo Railo, tanssiteatteri Glimpse & Glompsin toinen perustaja ja taiteellinen johtaja. Koreografi, tanssija, näyttelijä. VAH-projekti on koreografia 9 tanssijalle, joita säästää pianisti Risto Lauriala. Se on siis ryhmäkoreografia, jossa on kohtauksia, sooloja, duettoja, ryhmäkohtauksia 30
Goldberg-variaatioon sommiteltuja tansseja. 1,5 tunnin mittainen koko illan tanssiteos. Bach-projekti ei ole varsinaisesti kertova. Siinä ei ole mitään tarinaa, että se on enemmänkin tämmöinen abstrakti tanssiteos, jossa huomio kiinnittyy tanssiin tavallaan suorituksena. Siinä on aina jokainen muunnelma, jokainen variaatio, ikään kuin yksi kokonaisuus, jossa seurataan sitä tanssijan tai tanssijoiden suoritusta. Siinä on kyllä tietysti erilaisia tunnelmia. Bachin säveltämät muunnelmat on pääasiassa duurisävellyksiä. Hyvinkin semmoinen päivänpaisteinen, iloinen teos. Bachin musiikkihan on semmoista hyvin kontrapunktista, hyvin rikasta, melodisesti jännittävää ja tempoltaan hyvin nopeaa. Itse asiassa aika haastava, koreografioitava, koska ei voi olettaa, että tanssija pystyisi ilmentämään jokaista nuottia, vaan meidän pitää valita aina se tapa, jolla me vastaamme siihen musiikkiin. Sen tähden mä sanoisin ehkä enemmänkin, että tanssia ja musiikki on niin kuin vuoropuhelussa toistensa kanssa. Bach-projekti on syntynyt pitkän, monen vuoden prosessin tuloksena. Olen ensiksi kuvannut omia tanssi-improvisaatioita tähän Goldberg-variaatioiden tahtiin ja sitten olen pikkuhiljaa niitä muunnellut, purkanut siitä videolta niitä tansseja ja tehnyt niistä sitten ryhmäkoreografioita ja kohtauksia. Eli hän lähtee sieltä tulemaan hop, hop, hop ja. Tässä esimerkkinä työmetodistamme on ote Goldberg-muunnelmien 12 variaatiosta. Vasemmalla on video improvisaatiostani ja oikealla Alen Snambun tulkinta samasta variaatiosta. Jotta tanssia voi toistaa, improvisaatiossa syntyneen koreografian on tuo vasemmanpuoleinen video purettu ja opeteltu sekunti sekunnilta. Tämä metodi muistuttaa tavallaan sitä, kun kuvataiteilijan piirrosluonnos jäljennetään viiva viivalta varsinaiseen työhön. Harjoittelun myötä koreografia hieman muuttuu, täsmentyy ja kirkastuu, mutta tällä kertaa tavoitteemme on ollut luoda vaikutelma siitä, että tanssija ikään kuin keksii liikkeet tanssiessaan. Tässä Katri Soini ja Jyrki Karttunen tanssivat duettoa. Kaksin tanssia muunnelmaan numero 25, joka on yksi kolmesta Goldberg-muunnelmien mollivariaatiosta. Mollissa kulkeva sävellys tarjoaa mahdollisuuden hieman laajempaan tunnerekisteriin tanssijoiden ilmaisussa. Tämäkin variaatio on siinä mielessä abstrakti, että dueton kuvaamat tapahtumat ovat katsojan vapaasti tulkittavissa. Minäkään en tarkalleen tiedä, mitä tässä oikein tapahtuu. Tässä, kuten muissakin muunnelmissa, olemme hyödyntäneet improvisoituja hetkiä, mutta tällä kertaa Katri ja Jyrki ovat toimineet tapahtumien luojina. Minä koreografina olen saanut toimia editoijan roolissa, eli olen kirjaimellisesti koostanut videoeditointiohjelmassa
harjoitussalissa kuvatuista videoista jatkumon, jonka olemme sitten taas sekunti sekunnilta purkaneet, opetelleet ja harjoitelleet. Tämä on muunnelma numero 19. Se on duetto, jossa tanssijat suorittavat samaa liikkeiden sarjaa, mutta vuorotellen he tanssivat sarjaa takaperin, lopusta alkuun. Näin on syntynyt hieman sahaava vaikutelma, jossa tanssijat liikkuvat ajoittain unisonossa, ajoittain erilleen ajautuen. Oppiaksemme tanssimaan sarjan takaperin, käytimme videoeditoria, jossa käänsimme videon kulkusuunnan. Me ollaan nyt aikaisemmin tehty tätä ilman mitään kertauksia, vaan suoraan läpi. Mutta nyt olisi semmoinen kokeilu, että voitaisiin kerrata tuo jälkimmäinen osa. Kun siinä vaiheessa me ollaan vasta tulossa tänne, niin se on vähän kiinkinen kyllä tilalle. Tuleeko tämä koko juttu? Kun koreografian liikkeet ja niiden muodostama jatkumo, liikesarja, on saanut muotonsa, on vielä paljon tehtävää. On päätettävä siitä, miten liikesarja liikkuu tilassa, miten tanssijat liikkuvat suhteessa toisiinsa, miten partnerointi, eli kontaktia, kosketusta, painon vastaanottamista vaativa liikkuminen tapahtuu. Mikä on liikkeiden ja musiikin suhde, eli missä tempossa musiikki soitetaan, tai mikä on isku, eli se näyttämötapahtuma, jolloin musiikki alkaa soida. Tässä tosiaan on kaanonia sekä musiikissa että tanssissa. Sulla on niinku tahdin ero siinä kaanonissa, eikö niin? Joo. Seksti. Elikkä siinä on 6 intervallin ero tässä. Joo. Seksta. Tässä tanssitaan variaation numero 16 tahtiin. Tanssijat suorittavat variaation alussa samaa liikesarjaa kaanonissa, tässä tapauksessa yhden tahdin, eli 4/4 nuotin väliajoin. Jotta kaikki esityksen osa-alueet löytävät paikkansa ja kokonaisuudesta tulee mielekäs, on tehtävä paljon kokeiluja, toistoja. 5 tuntia tanssin harjoittelemista on kuin 3 2-tuntia intervalliharjoittelua päivässä. Ottakaa, lähtekää vasta uudella. Mutta tää saa olla vähän joutusampi. Se oli jo liian hidasta. Joo, se oli jo vähän liian. Joo, mä luulen kans, että se. Joo. Se on andante, tää niin. Oli vähän adasso nyt. Joo.
Olen Simo Heiskanen, Glimset Gloms Tanssiteatterin toinen taiteellinen johtaja, koreografi, toisinaan myös säveltäjä, laulaja, visualisoija. Mitä on esityksen lämmittäminen? Lämmittämistä tarvitaan, kun esityksen kanssa on ollut pitempi tauko. Ja tämän DJ Mölytoosa ja Mumu-esityksen kanssa meillä on ollut nyt 1,5 vuoden tauko. Esitimme striimiesityksiä koronakeväänä 2021 paljon, mutta sen jälkeen nyt vasta 2022 syksyllä pääsemme ensimmäistä kertaa takaisin elävän yleisön eteen. Ja meidän pitää harjoitella. Ai. Mä oon väärässä. Ei, mä oon ihan väärässä. Ja muistella, että mitäs tää nyt menikään. Tapahtuu mia maailman reportereita. Ennen ensimmäisiä harjoituksia on hieman epävarma olo, että muistaako esityksestä yhtään mitään. Käytämme apuna videotaltiointeja. Niin sitten sä aloitat siellä. Joo, asioita. Yllättävän nopeasti se palautuu mieleen. Ja nytkin yhden pitkän harjoituspäivän jälkeen seuraavana päivänä teimme kokonaisen läpimenon. Ei vielä ihan priimaa, mutta läpi keskeytyksettä. Tämä on mahdollista, jos esitystä on esitetty kymmeniä kertoja, niin kuin tätä esitystä. Se on vahvasti kehon ja mielen muistissa. Se on ikään kuin junan vaunu. Sitten kun sä vähän palauttelet sitä mieleen, sit sä voitkin yhtäkkiä hypätä siihen vaunuun ja antaa mennä. Se tulee sieltä osittain automaattisesti. Tätä on esityksen lämmittäminen. Harjoitusten jälkeen pakkaamme lavasteet, rekvisiitan ja tekniikan pakettiautoon ja siirrymme keikkapaikalle, tässä tapauksessa Espoon keskuksen kannusaliin. Tätä ennen olemme olleet yhteydessä keikkapaikan henkilökuntaan, teknisistä ja muista käytännön järjestelyistä. Keikkapaikalla teippaamme ensimmäiseksi tanssimaton, jos sellainen on käytössä, ja rakennamme esityksen lavasteet. Samaan aikaan aloitamme valonheittimien asettelun ja valoja ohjaavan valopöydän ohjelmoinnin sekä kytkemme äänipiuhat ja mikrofonit äänimikseriin soundcheckia varten. Sitten teemme teknisen läpimenon, jonka aikana vielä harjoittelemme ja varmistamme, että kaikki toimii toivotusti. Ennen esitystä saavumme ajoissa paikalle. Tässä DJ Mölytoosa ja Mummu esityksessä maskeeraukseen, mikrofonin ja perukin asettelu menee aikaa, joten ennen aamuesitystä on syytä aloittaa jo 8:00. Maskeerauksen jälkeen lämmittelemme näyttämöllä ja yleensä teemme vielä jonkun kohdan esityksestä. Jaha, siellä taitaa yleisö jo saapuakin. Odottelemme tuolla kulisseissa pieniä perhosia vatsassa. Ei muuta kuin menoksi. Mä oon Melinda Näsenen ja toimin Glimset Glomsin tuottajana. Tuottajan työtehtäviin kuuluu kaikki se esitysten taustalla tapahtuva. Vastaan siitä, että mä löydän esitykselle esityspaikkoja. Sen jälkeen varmistan, että aikataulut käy kaikille esiintyjille. Ja sitten varmistan, että kaikki tapahtuu oikeassa aikataulussa. Mä vastaan myös esitysten markkinoinnista ja sitten suunnittelen mainoksia, eli teen graafista suunnittelua. Nyt esimerkiksi tämän VAH-projektin kohdalla me tehdään tätä markkinointia tosi monikanavaisesti ja niitä mainoksia voi löytyä sekä metrosta, lehdistä, kadunvarsilta ja sitten somesta. No, mä oon tuottaja ja mä tykkään jakaa tehtäviä myös muille, niin tässä olisi teille myös tämmöinen lopputehtävä tähän videosarjan päätteeksi. Te voisitte miettiä, että mitä se tarkoittikaan se esityksen uudelleen lämmittäminen tai sitten se esityksen ajaminen. Tämän lisäksi puhuttiin soolosta, duetosta, unisoonosta ja kaanonista. Niin voisitte laittaa, että mitä ne oikeastaan tarkoittikaan. Te voitte myös miettiä, että mitä ajatuksia tästä videosarjasta teille heräs ja minkälaista toimintaa täällä tanssiteatterissa oikeastaan onkaan. Kiitos, että katsoit ja tervetuloa katsomaan myös meidän esityksiä ihan livenä. ひとりにしないとあの人が言った恋の季節よ